Tervetuloa uuden videon pariin. Mun nimi on Lari Heinonen ja kanava, jota seuraat, on Mihin sitä säästäisi. Nyt on jonkin verran tullut kommenttia siitä, että nyt kun tuolla Jenkeissä on tilanne mikä on ja siellä on nyt 20. päivä toi presidentin vallanvaihdos tulossa ja siellä odotetaan, että tulee jonkunnäköistä mellakointia ja katsotaan, että millainen meininki sieltä sitten tulee. Mutta monilta on tullut kommenttia, että sieltä nyt tulisi joku suuri pörssiromahdus ja nyt alkaa niin kuin hirveä taantuma taas kerran ja tälleen, mitä nyt voi kuulla ihmisiltä muutenkin ihan koska tahansa, heidän omia mielipiteitä siitä, miten nyt tulee menee kohta ihan hirveän huonosti osakemarkkinoilla tai muuten tässä sijoittamisessa. Ja tässä ei ole tarkoitus keskustella nyt siitä, että onko tuo 20. päivä Jenkeissä tapahtumassa jotain vaiko eikö, mutta mä lähdin miettimään tämän kanssa sitä, että mikä on mun oma sijoitussuunnitelma ja mikä on todistetusti paras suunnitelma varsinkin tällaiselle aloittelevalle ja niin kuin sijoittajalle, joka ei kauheasti tiedä tai ei halua käyttää aikaansa siihen. Eli kannattaa jäädä kuuntelemaan, mikä juttu tässä on oikein kyseessä, mutta ennen kuin mä lähden kertomaan lisää, niin pistä se tykkäysnappi pohjan tosta alta, niin pidetään YouTube-algoritmi tyytyväisenä. Ennen kuin mä kerron teille esimerkkiä, että miten ei kannata sijoittaa, niin mä haluan tähän alkuun heti kertoa simppelisti muutaman vinkin siihen, että miten mun mielestä kannattaa sijoittaa, ja monien tutkimusten mukaan on tullut tällä paras sijoitustuotto, varsinkin aloitteleville sijoittajille, jotka helposti sitten menee muiden vinkkeihin ja semmoiseen niin kuin median huutamaan juttuun mukaan ja vahingossa sitten menettää siinä mahdolliset tuotot. Eli nyt jos puhutaan siitä, että nyt olisi mahdollisuus jollekin romahdukselle tässä lähipäivinä, en ota kantaa siihen, että tuleeko sellainen tai ei, mutta jos sellainen nyt tulisi jossain kohtaa, niin tärkeintä on se, että ensinnäkin kun romahdus tulee, niin sä muistat, että minkä takia sä sijoitat. Sä sijoitat sun tulevaisuutta varten. Eli katse pitää siellä kaukana. Katse pidetään tulevaisuudessa 10 vuoden, 20 vuoden päässä. Silloin sillä ei ole mitään väliä, jos kurssi laskee päivällä 5%, 10%, 20%. Mitä väliä silloin, jos 10 vuoden päässä vasta olet käyttää niin rahoja. Sitten sen lisäksi on tärkeää, että sä hajautat sun salkkua. Hajauttaminen on tärkeää sillä tavalla, että sä et osta vain yhtä osaketta ja yhtä firmaa, eli siis sä ostat useita firmoja ja useilta eri toimialoilta, ja sit sen lisäksi hajautat maantieteellisesti, eli ostat esimerkiksi USAn ja sit Suomen tai Euroopan tai Kiinan tai mitä ikinä, mutta ostat niinku useammalta mantereelta ympäri maailmaa niitä osakkeita tai rahastoja tai mitä ikinä ostatkaan. Ja sit siihen voi laittaa vielä muita omaisuusluokkia mukaan, eli esimerkiksi kryptovaluuttoi, mistä mä oon tehnyt esim. Video Bitcoinista tuolta, jos kiinnostaa, ja kultaa, asunto, mitä ikinä. Eli siis hajauttaminen on tärkeää monella tavalla. Sitten sen lisäksi on tärkeää se, että sä lähet sijoittamiseen sillä, että sä just mietit, että se katse on siellä pitkällä, ja sä laitat sellaista rahaa, mitkä sä oot valmis häviämään, mitkä ei ole semmosia rahoja, mitä sä tuut tarvitsemaan tässä lähivuosina, lähikuukausina mihinkään. Sen takia sä kerrotat itsellesi puskurin alkuun, mistä voit sit ottaa, jos tulee semmoinen tilanne, että sä tarvit jostain ylimääräistä rahaa, mitä sulla ei just sillä hetkellä ole. Eli älä laita kaikkea sun rahaa sijoituksiin, vaan pidä sijoituksiin laitettava raha sellaisena, mikä on sulle ylimääräistä rahaa. Ja älä huolehdi siitä, että jos se alkuu vaikka on pieni määrä, koska rahastoihin voi sijoittaa kuukausitasolla vaikka minimissään 15 euroa, ja se on alkuun tosi hyvä summa, koska tärkeää on vaan saada se tapa, se sijoittamisen säännöllinen rytmi ja se, että sä totut siihen, että sulta aina lähtee rahaa, kun sun tulee vaikka palkkatilille, niin lähtee sieltä aina 15 euroa sinne rahastoihin. Sitten kun nämä asiat on kunnossa, niin just, että ei ole tarvetta kysätä sitä kurssikäyrää, kun sä mietit, että se katse on siellä 10 vuoden päässä. Ja nyt mä voin kertoa teille semmoisen esimerkin esimerkiksi viime vuodelta, että mitä olisi voinut käydä huonosti siinä, kun toi viime kevään kurssiromahdus tuli, ja mitä siinä ei olisi kannattanut tehdä. Jos nyt lähdetään siitä, että tosiaan viime keväänä, kun tämä meidän pandemia lähti enemmän käynnistymään ympäri maailmaa, ja just Jenkeissä varsinkin, niin nähtiin pörssissä suuri romahdus, ja muutenkin se näkyi niin kuin tosi laajalti kaikissa omaisuusluokissa, että myös kulta ja bitcoin niin romahti hinnassa.
Mutta tässä kohtaa ihmisille tuli ymmärrettävästä syystä niin jonkun verran paniikkia siitä, että mitä nyt oikein tapahtuu, mitä mun kannattaa tehdä tässä kohtaa, mikä on niin kuin paras suunnitelma jatkon kannalta, menetän mä mun kaikki rahat, oli tosi paljon kysymyksiä. Ja varsinkin aloittelevalle sijoittajalle toi on varmasti ollut jännittävää aikaa. Jos kuvitellaan, että sä oot aloittanut sen sijoittamisen nyt viime tammikuussa, pistänyt 1 000 euroa vaikka Nordnetin tuohon indeksirahasto Suomeen, mikä itsellä oli ensimmäinen, mihin mä aloitin sijoittamaan, niin tammikuussa sä olisit ostanut sitä. Vaikka, tai joulukuussa 500 ja tammikuussa 500 ja sit helmikuussa vielä 500. Sulla oli semmoinen mukava spurtti siihen, että sä oot hyvän aloituksen tähän omaan sijoittamiseen. Ja sit tulee maaliskuu ja kurssi tipahtaa 35%. Jos olisi ostanut siis indeksirahasto Suomeen eka 500 joulukuussa, joulukuun alussa vaikka, niin sit siitä tammikuun alkuun niin se ehti nousta tollaset 6%, niin helmikuun alkuun se sit nousi 7%, eli se on tässä kohtaa noussut se sun sijoitus 15%. Ja sit sä oot ihan se, what, vitsi, tämä sijoittaminen on siistiä ja helppoa ja kivaa ja kaikkea, ja sun niinku 1 000 euroa on kasvanut hurjasti jo siellä, ja sitten tulee meidän pandemia, iskee vähän kovempaa ja lähteekin, että oho, helmikuun lopussa se onkin jo laskenut sinne joulukuun tasolle ja sitten maaliskuun puolessa välissä ollaankin jo siitä on joulukuussa ostamasta niin 24% miinuksella ja siitä helmikuun alusta niin tosiaan 35% miinuksella. Eli tässä kohtaa sulla on jo niin kuin lähtenyt siitä sun alkuperäisestä summasta niin yli 15% vaan pois tälleen. Ja sit sä oot ollut ihan hirveässä huumassa, että nyt mä niin kuin ostan, että vitsi tää on siistiä, että tää on tuottanut mulle vaikka kuinka paljon rahaa ja sit yhtäkkiä kaikki menee alas. Sitten kaikki lehdet puhuu siitä, että nyt alkaa toinen taantuma ja pörssikurssit menee alaspäin ja miten tämä nyt jatkuu tässä. Ja sä oot uusi sijoittaja ja pelkäät sun rahojen puolesta. Sä oot laittanut sinne sun pitkään jossain säästössä olleet rahat, päättänyt jostain, että nyt mä aloitan sen sijoittamisen ja laitan sinne ensimmäiset pennoset sinne sisään. Pahin juttu, minkä sä voit tossa kohtaa tehdä, kun sun rahat on tolleen tipahtanut, niin on katsoa sitä lyhyttä kurssikäyrää. Sä meet siihen 3 kuukauden käyrään. Katot, että vitsit, tuolla me oltiin ja joulukuussa noustiin ylöspäin ja tammi ja helmi ja sit humps vedettiin alaspäin. Mut oikeesti sun pitää avata siitä, että esimerkiksi tää indeksirahasto Suomi, niin avaat siitä ton 5 vuoden näkymän. Ja katot, että tuolla tammikuussa 2016, niin siitä tähän päivään asti, kun ollaan siellä just korkeimmillaan helmikuussa, niin oltiin noustu 70%. Ja sit vaikka silloin alimmillaan maaliskuussa, niin silloinkin oltiin 12% voitolla tossa 5 vuodessa. Niin vaikka se romahti ihan kauheasti tossa maaliskuussa, niin silti jos katsoo taaksepäin, niin oltais plussalla, jos oltais aloitettu se 2016. Ja siitä kun ruvetaan katsomaan just sit eteenpäin, niin kurssi on vaan noussut ja noussut ja noussut. Ja nyt me ollaan tällä hetkellä siitä korkeimmasta helmikuun huipusta, niin 10% ylempänä. Eli ollaan noustu sieltä siis vielä yli 10% ylöspäin, eli jos sä oot silloin tammikuussa tai joulukuussa ennen tätä romahdusta sijoittanut, niin se sun sijoitus on tuottanut sulle silti 10-15%, mikä on erittäin hyvä vuosituotto. Niin kuin ihan normaalisti, jos sä katsot jotain juttuja, missä kerrotaan sijoittamisen tuotoista, niin puhutaan jostain 7-8% vuositasolla. Niin tässä sä oot saanut sen 10% yhdessä vuodessa, vaikka saman vuoden aikana on nähty tommonen ihan jättimäinen romahdus, mitä ei ole tosi pitkään aikaa sijoitusmarkkinoilla nähty näin laajassa mittakaavassa. Ja se, minkä takia mä lähdin puhumaan tästä, niin on se, että koska liian monet tossa kohtaa teki niin, että kun se kurssi romahti, niin he pelästyi sitä ja he myi heidän omistuksensa. Sitten kurssi lähti ylöspäin ja sitten taas otsikot onkin silleen, että no niin, nyt osakekurssit elpyy. Ja sitten nämä sijoittajat, jotka on just aloittanut, niin onkin, että ai, eikö ne romahtanut kai lopullisesti. Ja sitten ne hyppää takaisin mukaan ja sitten ne on siinä kohtaa jo hävinnyt ihan hirveästi rahaa.
koska ne on sijoittanut siellä korkealla, sitten se romahti, ne on myynyt siellä melkein alhaalla, tai jopa vaikka puolesvälissä sinne alaspäin, mutta silti ne on niin kuin miinuksella siinä kohtaa. Sitten kun se lähtee nousemaan, niin siinä kohtaa kun se uutinen tulee heidän kuultavaksi, niin jos vaikka katsotaan tätä indeksirahasto Suomea viime keväältä, niin maaliskuun pohjista oltiin kuukaudessa tultu 16% ylös, ja sitten taas 3 kuukautta siitä romahduksen ihan alimmasta kohdasta, niin oltiin tultu 25% ylös. Eli siinä kohtaa, kun on tämmöinen aloitteleva sijoittaja, joka on ajatellut, että hei, tää on ihan, niin kun mä menetän mun rahat vaan tässä, en mä lähde tähän enää mukaan, niin ei se siinä kuukauden päästä vielä katso silleen, että no niin, nyt ne on vähän noussut. Ehkä siinä 3 kuukauden päästä se voi olla silleen, no vitsit, ne on vieläkin jatkanut nousua, pitäisikö sittenkin aloittaa tämä sijoittaminen? Niin mieti, että se on siinä kohtaa, sit sä oot ensinnäkin myynyt sen miinuksella jo, mitä sä oot laittanut sinne. Sulla on ollut tonni, se on laskenut 20%, sä oot saanut 800 takas. Sitten se sama nousee, niin kuin se sieltä alimmasta kohdasta on noussut 2-5%, niin siinä kohtaa, kun sä löydät sen taas sen sijoittamisen, niin se on noussut jo vaikka kuin paljon. Mutta jos sä olisit vaan pitänyt sen sun omistuksen ja et yrittänyt myydä, et ajoittaa romahduksia, et ajoittaa nousuja tai mitään, niin saisit yli 10% voitolla siitä hetkestä, kun romahdus tuli. Nyt siellä voi monet olla sitä mieltä, että markkinan ajoittaminen voi tuoda just parempia tuottoja, ja mä en aio kieltää sitä. Esimerkiksi viime keväänä sä olisit voinut tehdä tosi hyvää tiliä, jos sä olisit onnistunut ajoittamaan sun myynnin sinne huipulle ja ostot sinne ihan pohjalle. Koska jos sä olisit ostanut esimerkiksi tätä indeksirahasto Suomea, niin se on niin kuin, jos katsotaan vuoden tasolta, niin se on ollut -30%, vähän yli -32% matalimmillaan, ja sit korkeimmillaan +14%. Eli sun tuotto olisi ollut 45%, jos sä olisit onnistunut ostamaan sen siellä ihan alimpana päivänä, mutta siinä tulee se ongelma. Se ajoittaminen on todella vaikeeta, koska et sä tiedä, koska se on se alinpäivä. Koska helposti sitä mietitään sitten, että kun sit lähdetään nousemaan, että joo, kyllä se tulee alas vielä. Et viime keväänäkin kuin paljon ihmiset oli silleen, että kun se maaliskuun romahdus oli tullut, niin sit lähdettiin nousemaan ylöspäin, niin sit kaikki oli, että joo, se romahtaa toisen kerran, toinen romahdus tulee. No ei ole pahemmin tullut mitään toista romahdusta. Et myynnin ajoittaminen on helpompaa, mutta ei sekään helppoa. Siinä kohtaa voit huomata, että yhtäkkiä sä ootkin myynyt joko liian myöhään ja sä oot jo siinä kohtaa miinuksella tai liian aikaisin ja se nouseekin vielä ylöspäin. Mut vielä vaikeampaa on just toi ostaminen, koska se ajatus on, että tulee parempi ostopaikka vielä. Semmonen samanlainen fiilis, sit kun se jatkuu, niin sitten se helposti jää se sijoittaminen kokonaan ja ne rahat käytetään sitten johonkin muuhun. Tai niitä makutetaan siellä pankkitilillä, mikä ei maksa siitä mitään korkoa sulle. Eli tässä vähän vinkkejä, että jos jossain kohtaa nähdään taas jotain korjausliikettä, niin kunhan sä oot hajauttanut ja sulla on se tähtäin siellä pitkällä ja sä oot sijoittanut vaan sellaista rahaa, mikä on niinku sulle ylimääräistä ja minkä sä oot valmis häviämään, jos semmonen tapahtuisi, mikä en usko, että semmonen tilanne tulee olemaan, että sä kokonaan niitä menettäisit, mutta se on hyvä pitää semmonen mentaliteetti siinä, että mulla on semmonen mentaliteetti, että ne on siellä sijoitustilillä ne mun rahat ja ne ei oikeastaan ole mun rahoja, kunnes sit vasta joskus tulevaisuudessa, kun mä tarviin ja otan ne käyttöön. Tässä vähän pohdittavaa teille, että jos uskotte, että tommonen joku romahdus on tulossa, niin en olisi kauhean huolissani, jos olette näitä vinkkejä hyödyntänyt, mitä mä tässä videossa teille kerroin. Jos toi Bitcoin kiinnostaa esimerkiksi yhtenä sijoituskohteena, niin mä oon tosiaan tehnyt siitä useampia videoita ja pistän tähän loppuun nyt sen videon, niin käy ihmeessä kurkkaamassa toi uusin video aiheesta. Pistä kanava tilaukseen, jos et ole sitä vielä tehnyt, paina sitä kellonappia, ding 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 ding, niin et missaa tulevia videoita, koska niitähän tulee. Ensi videon tyypit.